Koirasi sisätiloissa tapahtuva virtsaaminen pilaa kotisi. Tässä on yksinkertainen kotiratkaisu sen lopettamiseksi. Jos koirasi pissaa tietyssä paikassa tai paikoissa kotonasi ja olet sulkenut pois virtsatieinfektion tai muun lääketieteellisen ongelman, on todennäköistä, että koirasi pissaa sisätiloissa pelon tai ahdistuksen vuoksi. Se on yleinen koirien käyttäytyminen, jossa koirat suihkuttavat virtsaa merkitäkseen alueensa. Yleensä ympäristössä oleva niin sanottu stressitekijä laukaisee tämän käyttäytymisen. Se voivat olla kovia ääniä, uusi ihminen, pelko rangaistuksesta tai tuntemattomia hajuja. Sitten virtsan haju vie koirasi takaisin samaan paikkaan ja pian siitä tulee ärsyttävä ja ikävä tapa, josta on vaikeaa päästä eroon. Poistaaksesi koirasi sisätiloissa virtsaamisen, sinun on ratkaistava ongelma samalla tavalla kuin se alkoi, mutta tällä kertaa teet sen rauhoittavalla signaalilla ympäristössä, rauhoittavalla signaalilla, joka kannustaa koiraasi olemaan rauhallisempi ja itsevarmempi, jotta sisätiloissa virtsaamiseen ei enää olisi tarvetta. Tässä on mitä tarkoitan. Näetkö, kun pennut syntyvät, emokoirat vapauttavat rauhoittavan signaalin, jota kutsutaan feromoniksi. Kun pennut haistavat sen, se antaa niille hyvinvoinnin ja rauhoittumisen tunteen. Ne haistavat sen ja rentoutuvat. Asia on niin, että äidit vapauttavat tätä feromonia vain pentujensa ympärillä, mutta tiede on todistanut, että nämä feromonit vaikuttavat rauhoittavasti lähes kaikkiin koirarotuihin iästä, rodusta tai koosta riippumatta. Siksi häiritsevä startup Therapete MD on löytänyt tavan luoda tämä sama rauhoittava feromonisignaali ja laittaa se yksinkertaiseen diffuusorituotteeseen, jota voit käyttää ympäri vuorokauden kotonasi. Kun liität virtalähteeseen ja vapautat sen, alkaa toimia lähettämällä rauhoittavia signaaleja, jotka koirasi voi aistia. Se vähentää jännitystä, jotta koirasi on rauhallisempi ja lopettaa virtsaamisen nopeasti ja helposti kuin kytkimen kääntäminen. Säännöllinen käyttö auttaa vähentämään koirasi stressitasoja pysyvästi ja auttaa katkaisemaan ahdistuneen virtsaamiskäytöksen. Klikkaa alla oppiaksesi lisää Therapete MD:stä tänään.